virtuaalituotanto voi tarkoittaa aika monenlaista asiaa. Yleensä ihmiset ymmärtää se pääasiassa niin kuin filmien kautta, että on iso tämmöinen LED-volyymi taustalla ja sitten sen edessä kuvataan jonkinlaista leffaa, mutta virtuaalituotanto voi tarkoittaa myös paljon muuta. Sehän tarkoittaa vain uudenlaisen toimintaympäristön luomista. Tehdään tämmöinen digitaalinen maailma ja sitten tämmöinen perinteinen elokuvamaailma niin kuin sama-aikaiseksi sellaiseksi tuotantoprosessiksi. Eli ei tarvitse mennä keski-eurooppalaiseen oopperataloon, vaan voidaan tuoda illuusio, että ehkä olisin siellä itsekin. Yleensä se on sellaista, että tehdään jonkinlaisia virtuaaliympäristöjä ja sitten esitetään niitä esimerkiksi juurikin LED-volyymeilla. Mutta ennen kaikkea se on tällaista niin reaalimaailman ja teknologian yhdistämistä. Näin karrikoiden sanottuna se, että mitä joskus tehtiin jälkeen kuvausten, niin nyt se voidaan tehdä ennen kuvauksia. Eli me saadaan sitä kontrolloidumpaa materiaalia kuvattua. Kaikki lähtee liikkeelle oikeastaan. Suunnitellaan ja määritellään, että mitä me ollaan tekemässä, minkälainen maailma me ollaan tekemässä siihen, mitä teknologioita me käytetään. Unreal Engine on ehkä se niin kuin yleistyökalu tämmöisten 3D-maailmojen luomiseen. Niin kyllähän tämä on selkeästi tämmöinen tulevaisuuden työskentelytapa myöskin. Tämmöistä ei tehdä maailmallakaan kuin spesifisti niin kuin muutamissa paikoissa. Ollaan itse päästy animoimaan, ollaan saatu itse olla mukana siinä kuvausprosessissa ja itse siinä niin kuin näyttelijänkin prosessissa ihan sinne loppuprosesseihin ja hiomiseen asti. Se on ollut ihan mielenkiintoista. Vähän erilaista, kun ei ole koodipainotteista mitään yleensä. Tämähän on kaikkien opiskelijoiden käytössä. Että tavallaan kaikki saavat varmasti käyttää, mitä haluavat, mutta sitten pitää vähän ymmärtää, miten se toimii. Meillä on täällä Lapissa ja erityisesti täällä Rovaniemen alueella 2 korkeakoulua, jossa toisessa on tosi pitkälle tällaista teknologista osaamista ja sitten toisella puolella taas taide ja erityisesti tämmöistä mediapuolen osaamista. Nämä 2 alaa yhdistyy ihan uskomattoman hienolla tavalla tällaisissa virtuaalituotannoissa ja siitä se on vähän niin kuin ajatus lähtenyt, että hei, entä jos me hankittaisiin tänne meille kalustoa, jolla näitä virtuaalituotantoja voitaisiin tehdä ja ehkä tulevaisuudessa nämä virtuaalituotantoteknologiat jäisi tänne Lappiin siten, että näitä oikeasti täällä olisi koulutusta, täällä olisi asiantuntijoita, täällä olisi firmoja, jotka työskentelee niiden parissa. Ottakaapa vaan, kun ihmiset käy täällä studiossa ja näkee sen, niin on se, että okei, joo, tämä on semmoinen teknologia, että tätä tarvitaan, mä haluan hyödyntää näitä, mä haluan tehdä näiden paneelien kanssa töitä. Se on niinku, ne on cooleja.